Kiitoksia, kiitoksia paljon, kun asettelit tämän Star Trek-virityksenkin mun päähäni. Joo, todellakin. Tervetuloa meidän ensimmäiseen sosiaalipolitiikan vaihtoehtoja seminaarisarjaan, joka liittyy tähän TITA-hankkeeseen, eli eriarvoisuuden torjuminen niukkuuden aikana. Ja mä olen Pasi Moisio, kuten Paolo jo esitteli, mä vedän täällä THL:ssä sosiaalipolitiikan tutkimusyksikköä järjestelmät osastolla. Ja olen köyhyyden ja eriarvoisuuden tutkimuksen parissa ollut jo jonkun aikaa mukana. Eli sosiaalipolitiikka eriarvoisuuden vähentäjänä. Seminaarisarja tosiaankin on osa STN TITA-konsortiohanketta, eli strategisen tutkimusneuvoston rahoittama tämä uusi Suomen Akatemian rahoitusinstrumentti. Tämä sai itse asiassa ensimmäisellä kierroksella, ja nämä olivat pitkiä rahoitushakuja, eli 3+3 vuotta, tai no, toivottavasti saadaan se toinenkin 3 vuotta rahoitusta. Ja TITA tulee englanninkielisistä sanoista time of inequality in time of austerity, eli eriarvoisuuden, tackling inequality in a time of austerity, eli eriarvoisuuden torjuminen niukkuuden aikana. Tässä Mikko Niemelän Turun yliopistosta johtaman konsortion teemana on tarkastella eriarvoisuutta laaja-alaisesti, ja se konsortio koostuu 5 työpaketista. Ensimmäinen on taloudellinen eriarvoisuus, toinen on mahdollisuuksien tasa-arvosta ja ylisukupolvisesta liikkuvuudesta, 3 työpaketti on terveyseroista, 4 paketti on tämmöisestä moraalisesta ja poliittisesta taloudesta ja kysymys, että miten tämmöiset väestön mielipiteet, esimerkiksi hyvinvointivaltion kannatuksista ja perustoista liittyy eriarvoisuuteen. Ja viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisempänä, on tämä meidän eriarvoisuus- ja sosiaalipolitiikan vaihtoehtoja työpaketti, joka tämä seminaari on osa. Ja tämä sosiaalipolitiikan vaihtoehtoja työpaketti, sitä vedän minä. Ja siinä on mukana vahvasti Kela, myös Turun yliopisto ja kuluttajatutkimuskeskus. Ja meidän tehtävä on arvioida politiikkatoimien vaikutuksia, siis isojen ja pienien tyyliin Kela-siirto, toimeentulotuen Kela-siirto ja perustulokokeilu tyyppistä, ja sitten myös pienempiin arviointeihin. Sitten myös kehittää näitä arviointimenetelmiä. Tästä tuli viime torstaina ulos meidän ajantasastetut köyhyys- ja perusturva-arvioinnit. Eli me ollaan kehitetty tämmöisiä perusturvariittävyyden ja köyhyyden mittaamisen menetelmiä ennen kaikkea niin kuin poliittisen päätöksenteon kannalta. Sitten viimeisenä tosiaan tuottaa sosiaalipolitiikan vaihtoehtoja. Eli ei pelkästään osoitella, mitä on ongelmia ja kertoa, että kaikki on menemässä huonompaan päin, vaan aidosti miettiä, että minkälaisia vaihtoehtoja sosiaalipolitiikalla voisi olla ja tarjota näitä päätöksentekijöille tyyliin, että jos halutaan tätä, niin tässä on vaihtoehdot ja niin poispäin. Tämä on ehkä vähän uutta meidän tutkimusmaailmassa, mutta STN-rahoitusinstrumenttihan on oikeastaan rakennettu vähän ajatuksena, että tuodaan tutkimustietoa paremmin ja päätöksentekoa palvelevaan muotoon. Ja tosiaankin tämä on vuosittainen seminaari ajankohtaisista sosiaalipoliittisista kysymyksistä ja niiden ratkaisuvaihtoehdosta. Ja me aloitettiin tämä seminaarisarja tuloloukuista ja työn ja sosiaaliturvan yhteensovittamisesta. Voinko mä paljastaa jo meidän seuraavan? Palastaa sitten myöhemmin. Meillä on jo ajatus myös seuraavasta. Joo, eriarvoisuuden drivereita. Tämä on nyt varmaan tuttuja kaikille, mä käyn nopeasti. Nämä on nähty monesti, eli meidän yleinen konsensus oikeastaan alkaa olla, että eriarvoisuus tulee kasvamaan. Ja tuossa on vähän 3 pääsyntilistaa ihan aluksi, eli digitalisaatio, robotisaatio, teknologian kehitys, etc. Kaikki ne muotoinen aiheuttaa sen, että tuottavuuserot ja palkkaerot tulee kasvaan, osa syrjäytyy työelämästä, tällaisia ennusteita on. Sitten on kaupan pääoma ja työvoiman kansainvälistyminen. Eli kansainvälinen työjako, pääomien liikkuminen synnyttää konsentraatiovaikutuksia tietylle alueelle ja vauraus jakaantuu ja niin poispäin. Eli tämä on se toinen globaali ajuri, joka yleisesti katsotaan, että ajaa eriarvoisuutta. Ja 3 on resurssien niukkuus. Ekologisten resurssien niukkuus
yhdistettynä väestön kasvuun ja siihen, että talouskasvu tulisi jollakin ainakin tai talouskasvu tulisi erottaa resurssien käytöstä tai resurssien käytön kasvusta. Samoin liittyy myös siihen, että meidän hyvinvointi on jossain määrin jo alkanut erkaantua BKT:stä ja talouskasvusta, eli tämän tyyppisiin kysymyksiin. Mutta summa summarum, meillä on hyvä syy ja pelko ja oletus katsoa, että meillä on suuria voimia liikkeellä, jotka todennäköisesti tulee ainakin luomaan painetta eriarvoisuuden kasvuun kuin niiden vähentämiseen lähitulevaisuudessa. Tämä nyt ei ole mitään uutta. Maailma on myllerryksessä ollut aina, ja mä nappasin tämän edellisen kriisiajan tai teollisen vallankumouksen. Jos nyt on kolmas vai neljäs vallankumous, niin tämä ehkä on sitten ensimmäistä tai toista teollista vallankumousta vastaan rakennettu hyvinvointivaltio. Eli tavallaan ehkä tämä nykyinen meidän tuttu ja turvallinen rakennelma. Eli Peveritsin raportti toisen maailmansodan syvimmissä melskeissä ollut ja Briteistä, jota pidetään vähän jonkinnäköisenä hyvinvointivaltion niin kuin peruspilareina monissakin maissa. Ja siinä lähdettiin, että hyvinvoinnilla on viisi suurta vihollista, joita politiikka on vastattava. Ja ne ovat sairaus, jota varten esitettiin sairausvakuutusta, puute, eli köyhyys, jota varten esitettiin sosiaaliturvaa, joutilaisuus, käytännössä työttömyys. Nykypäivänä esitettiin vastaukseksi täystyöllisyyttä ja aktiivista työvoimapolitiikkaa, tietämättömyys, siihen esitettiin koulutuspolitiikkaa, yleistä koulutuspakkoa tai velvollisuutta ja niin poispäin. Sitten kurjuus, mihin vastaan asuntopolitiikkaa ja sosiaalista vuokrasuntotuotantoa, etc. Nämä on oikeastaan silloin noussut esiin ja kysymys on vaan se, että onko maailma nyt muuttunut niin paljon vai onko ongelmat muuttunut vai onko ne muuttanut muotoaan? No joissain määrin varmaan on muuttanutkin. Eli sairaudesta on ehkä tullut enemmän elintapasairauksien ongelmia. Puute köyhyydestä absoluuttisesta on muuttunut ehkä enemmän yksinäisyyteen, syrjäytymiseen. Joutilaisuus, no se on varmaan ehkä se, mikä on säilynyt siellä, jos me puhutaan teknologisesta työttömyydestä. Eli meillä oli silloin tilattomien maaseudun väestön ongelma oli hyvin suuri esimerkiksi Suomessa, niin samantyyppinen kysymys on nyt. No, tätähän yritetään ratkaista monella esimerkiksi perustulotyyppisellä ratkaisulla. No, tietämättömyys, se nyt on varmaan ehkä parhaiten ratkaistu näistä globaalisti, eli koulutustaso, lukutaito on levinnyt. Ja sitten ehkä Suomessa, ainakin jos puhutaan asuntopolitiikasta, niin siinä ehkä on päästy hyvin pitkälle. Meillä ei ole mitään kurjia slummeja, mutta niin kuin tiedetään, asumisen kalleus on sitten se, mikä ehkä meitä on, eli tavallaan se suhteellinen kalleus asumiseen. Ja jos puhutaan niin kuin kolme kipupistettä, mitä nyt on nämä uudet viholliset tai muuttuneet viholliset, niin ne varmaan liittyy työhön, eriarvoisuuteen ja demokratiaan, eli työhön se muuttuu niin voimakkaasti, ja me tiedetään, että se on toimeentulon, että identiteetin kannalta hyvin suuri merkitys, ja se tulee muuttumaan, ja täytyisi vähän miettiä, miten rakennetaan tuo palikka uudestaan. Eriarvoisuus, mistä tämä koko meidän tutkimushankin puhuu, niin se liippuu siihen, että onko meillä tulossa jonkinnäköinen polarisoituva maailma, missä on hyvinvoiva eliitti ja keskiluokka katoaa välistä ja on sinnittelevä alaluokka siellä. Ja demokratia sitten liittyy toisaalta tähän trumpismin nousuun, tietynlaiseen kaikukammioon, Google-tyyppisten internetin synnyttämiä filterikuplautumiseen, elämysmaailmien ja informaatio- ja tiedon eriytymiseen ja tiedon jälkeiseen maailmaan, mutta myös sitten demokratian kannalta sitä kautta, että globalisaatio, hän tietysti tämmöinen kuuluisa muunnos tästä rahapolitiikan kolminaisuudesta on se, että kansallinen itsemäärääminen ja demokratia, kansallinen demokratia, niin se on huonosti jossain määrin yhteensovitettavassa hyvin suureen talouden globalisaatioon, eli täytyisi valita jotain. Tällä selitetään itse asiassa jonkin verran trumpismin nousua esimerkiksi, eli ihmiset kokee, että kansallisvaltiot sopeutuu hyperglobalisaatioon sillä, että ne altistuu sinne ja unohtaa tämän. EU:ta on myös syytetty tästä, eli sosiaalisen ulottuvuuden puutteesta. Mutta mitäs meillä on sitten vaihtoehtona? Sosiaalipolitiikan työkalut ei ole varmaan muuttunut paljon, ehkä hienovaroitunut niin poispäin, mutta ne on edelleen sääntely ja ohjaus.
Eli työelämän sääntely varmaan ehkä suurimpana, mutta on paljon muita. Nyt myös ohjaus, asuntopolitiikka, sosiaalinen vuokra-asuntotuotanto on esimerkiksi hyvä esimerkki sääntelystä ja ohjauksesta. Sitten meillä on julkiset palvelut. Mun piti laittaa tuohon palvelut, mutta moni tuli selväksi, että monet mieltää, että tarkoittaa sosiaali- ja terveyspalveluita, mutta se ei tarkoittaa myös koulutuspalveluita ja oikeastaan kaikkia meidän palveluita ihan kaupunki-infrasta lähtien, koska on vaikea erottaa esimerkiksi koulutuspalveluita sosiaali- ja terveyspalveluiden funktiosta, koska kaikki menee aika yksi yhteen loppupeleissä. Ja sitten viimeisenä eikä vähäisempänä on sosiaaliturva, toimeentuloturvan turvaaminen, ja niistä me nyt itse asiassa seuraavaksi puhutaan. Ja me puhutaan ennen kaikkea siitä, että mitenkä meidän sosiaaliturva ja joissain määrin myös työelämän sääntely ja ohjaus tulisi vastata siihen suureen kysymykseen, kun työ on muuttunut ja muukin maailma tuntuu tässä muuttuneen. Eli me etsitään ratkaisuja siihen, ehkä vähän pöyhkeästi voi sanoa, että mitä Beveridge ja he koittivat ratkaista yli puoli vuosisataa sitten, niin tässä ehkä ollaan samanlaisen tilanteen edessä. Pyritään etsiä ratkaisuja, miten me vastataan nykyisen maailman teknologian ja työelämän murrokseen uudistamalla sosiaaliturvaa niin, että se palauttaisi sen elämän ennakoitavuuden ja toimeentuloturvan siihen. Kiitos.